Vedet on laitettu. Hänellä on kasa. Sieltä syödään vielä nappuloita. Sitten työnnetään vielä noin heinät tuolta vähän lähemmäs. No niin. Anteeksi, kun mä säikytin sut. Ulla.
Mitä tein? Irtoa tuolta. Sitten katsomaan lehmiä. Onko se nyt syöty? Aika lopulta näyttää. Hyvin olette syönyt kaiken loppuun. Ja lannotettakin on. Lopeta. Tuolla on aita kaatunut. Tuolla on aita kaatunut. Syökää nyt. Oi, kattokaa tätä ruohoa. Kierretään vielä katsomassa toi aita tuolta toiselta puolelta. Kattokaa tätä. Koittakaas nyt pysyä sisäpuolella sitten. Ei lähetä Lappiin eikä naapuriin. Tällöin noi aidan aluset tosta. Tää on aika hyvin palautunut. Mä en ainakaan näe katkenneita korrenpäitä. Elikkä aika nopeasti tää on kyllä palautunut ja täällä on paljon syötävää. Sitten vaan äkkiä sähköt päälle ennen kuin joku kerkeää aina toiselle puolelle.
Tää on siis melkein polveen asti 3 viikossa palautunut. Vähän pitempi aika pitäisi olla, mutta valitettavasti ei ole nyt enempää laidunta. Tämäkin on kaunis maisema. Lehmät on tuon puskan takana tuolla. Ei varmaan sitten tämän kummempaa tänään. Tämä oli tämmöinen video, niin sanotusti arkivideohaaste. Ei selityksiä. Siinä ne oli pähkinänkuoressa. Mun navettatyöt. No, kanat hoidin ennen kuin aloitin kuvaamaan, mutta niille ei paljon muuta kuin tarkista, onko vettä ja heitä jyvät ja sen semmoista. Kato, että kaikki kanat on kunnossa. Ei mulla muuta tänään. Mites sulla on mennyt? Laita vaikka yhdellä sanalla tohon. Hyvin vai huonosti? Miten on mennyt tänään? Kiitos, kun olit mukana. Moi moi! Ja vielä pikaisesti, kauanko siihen meni. Siihen meni 1,5 tuntia. Uskokaa tai jälkeen. Kuvauksen kanssa.